Morjesta. Joo. Tässä nyt jäs flunssa iskemään ja eipä auta. Tää vaan ruokaa duunalla silti. Silti vaikka ei reenaamaan pääsekään. Tehdään tota... Tehdään perus... Seitiä uunissa. Tämä ottaa me jo tuohon viidenemmään. Riisiä on keittymässä siellä. Ja mitäs täällä muuta. Se enempää, mutta piti vähän valittaa, niin sai vähän tuota hyvitystä. Sitä pitää laittaa myös. Mysliä, kaureja tolleen tää riisikakku ja höyliä. No niin. Höylipuukko. Joo. Sitten tuli pienimuotoinen yllätys. Kyllä nyt jos ei tervehdy. Ei mihinkään. Joo, pannaan tätä osoitetietoja. Mitähän sillä olisi? Joo. Siellä ainakin näyttäisi olevan. Osmopure. Tää liha vaan se voi vähän hilari. Eipä sen laihtumaan. Sinne menee sitten toinen potilas. Tämä sieltä löytyy. Kyllä. Anabolic overdrive. Hydro isoa. Vähän lisää osmopuroja. No. Kyllä katsotaan 10 kiloa yhden kuukkaan pari. Ja sitten ei ahata. Näillä mennään nyt. Joo, ja on muuten sitten tässä nää vähän vahvemmat tiliäkkeet, hormonit. Puraannaa. Sitä on hakemassa. Sitten steroideja. Doxitini. Ihan kuule on. Yksi tabletti päivässä. Infektiohoito. Semmosta. Eipähän tässä jatketa. Eikö se nyt mene näin? No niin. Joo, jatketaan.